päivänä tehtävä pitää niin sanottu vihkiäispuhe, käyttöönottopuhe tälle Erkkilän lintutornille. Kuten kaikki paikalla olijat tietää, me ollaan varsin historiallisesti arvokkaalla alueella. Tutkimustiedon, perimätiedon mukaan jo kivikaudella ensimmäiset ihmiset ovat jälkiään tänne alueelle jättäneet. Noista ajoista on tultu tuhansia vuosia tähän päivään. Noiden vuosien aikana metsän, veden merkitys suoranaisena leivänantajana ihmisille, tämän alueen ihmisille, on luonnollisesti vähentynyt. Erkkisjärvi hallitsee tätä maisemaa hyvin merkittävästi. Me ollaan sellaisella alueella, missä on vähän vesistöjä, ja kun niiden harvojen vesien äärelle tulee, luonnollisesti se vesistö hallitsee maisemaa. Kun katsoo tätä Erkkilän kylän maisemaa, voi sanoa, että ihmisen ja luonnon yhteiselo on varsin onnistunutta ollut viimeisten vuosien aikana. Tänä päivänä hoidettu viljelymaisema hallitsee ympäristöä. Ja voi ihan rehellisesti sanoa, että kyllä tässä viljely ja tämä järvimaisema, ne elävät varsin sopusoinnussa tänä päivänä. Ja kiistatta voi sanoa, että silmä lepää maisemassa. Ihminen voi omilla toimillaan paljon vaikuttaa ympäröivään luontoon. Tänä päivänä luonnon merkitys ihmisille on paljon muutakin kuin aineellinen. Puhutaan luonnon monimuotoisuudesta, monet henkiset tekijät, luonnossa liikkuminen ja luonnossa tapahtuvan elämän havainnoiminen on keskeinen osa tämän päivän ihmisen ja luonnon suhdetta.